Okei, siellä on joku vittu mölsy, ei saa Missä? sanoa. Niin joo. No kuuluu semmoista vitu tap. Siinä. Ah niin onkin. Ei vittu avaakse ton oven. Avatuks ovi? Joo. Hei vittu, helvettiin täältä! Jäittekö te? Oh shit! Miks mä en laittanut oveen kiinni? Takaa tule! Tossa! Avaa se K9! Pistä kiinni! Oliko se maisteri vai mikä se oli? Ei ole! Oli hirviö! Onko se hirviö? Meillä on hirviö. Onko tässä punainen meidän lähellä? Siinä on maisteri. Avaa K9. Avaa K9. Mä tulen säätä kohti. Varo, täällä on zombi! Onks täällä zombi? Siinä on maisteri. Ei vitussa ole! Täällä on joku monsteri jossain! L0 auki! Maisteri kuoli vissiin. L0 auki! Kato maisterin ruutu, onko se... Maisteri on. Oh fuck! No niin, siellä on nyt. Ei se tuu! Ei tule! Ei tule! Tule! Miten me päästään pois täältä? Siinä on omittajan oikein. Avaa L0! Sä pana L0 avaa se ja laita kiinni se. Avaa L0 ja laita kiinni. Ai vittu! Vittu! Ei! Ei! Mikä viu? Tää on ohi. Tää on ohi. Mun display. Juokse! Ei! Soikki. Hei! Hei! Mitä vittua? Joink! Hei! Ei saatana. Olisiko Firexit Angle? Voi vittu. Firexit. Juokse varmoin. Juokse nyt saatana! Vittu mä paskaopettajan pöydällä. Missä se on se vittu Sä vaan hyppäät siitä. Pan pohjas. Mikä vittu toi on? Miten me autetaan sua? Ja mä pääsin yli! Miten me autetaan tota? Mä tiedän, ei meillä oo mitään vittu. Miten me autetaan sua? Ei meillä oo mitään, niin mitä me tehdään? Varo! Kuoli vittu! Oikein, näytäpä valoa, mä hyppään. Ei vitu poppu. Näytäpä valoa.
Joo, hyppää ohi vielä. Ei jumalauta, ohi. Onneksi mä Ei saa. Siinä. Ei saatana, ei! Jaska, onks sä kuollut? Mitä? Kuollut, kelottas pihaa. On valmiina vetään piuhasta. Pintis tais kuolla. Tuli ine! Tuossa heti moottori. Mitä toi? Mä voisin ottaa Invan täysin meidän. Tautamies, Missä se on? Missä se ovi on? Missä se ovi on? Eiks meillä on vittu Missä se ovi on? Siinä! Kysä oikealle! Siinä, ovi. Oh, nice! Kuoliks se vitun mölli? Vitu hyvä! No niin. Älä mene. Vittu ammutaan. Vitu suu hengittää siellä. Mä ammun tää alas. Mitä kävi? Se vittu. En mä jaksa! Tiimi, apua! Täällä on prakkeni. Äijät? Tuut sä tänne? Missä on? En mä tiedä. Prakkeni oli täällä jossain.